kamera siitä ulos, niin saat kuva. Joo, toi oli emämunaus toi homma. Oli niin iso, että kato nyt. Lisääntyy vaan liike. Kohta kaatuu toi nosturiauto, hei, joo. Lauta, siellä ei kannata olla kuule lähellä nyt, kun se tekee tota liikettä, kun se rupeaa pyörittää kuule puomia niin sivusuunnassa, niin silloin se menee. Joo. Missä me liikutaan, että ei ole välttämättä käyty Iranin kanssa sellaista analogia, jossa lähdettäisiin siitä, että Iranilla on ihan legitiimejä huolia omaan turvallisuutensa liittyen, ja nimenomaan pyrittäisiin ymmärtämään Iranin... No, pimeä kun tulee, niin kato iltaan asti, niillä on aikaa siinä kato, niillä on taiteella, niin... turvallisuussopimukselle Lähi-idän alueella, jos Iran valmistaa sen ottaa sen johonkin käyttöön. Käyttöön varsinaisesti, mutta että se on olemassa. Totta kai, mutta se taas sitten on niin kuin täysin uusi tilanne. No nyt ne yrittyykin ylettyy joka rimoilla ohjaa sen, joo. No nyt ne varmaan pitää perkele, tämä päivä on täys ton jälkeen, kato, niin ne ei varmaan jatka enää. Uskon, että lähinnä tuolta Kiinan suunnasta ja Intian suunnasta se välittävä voima saattaa... Oi vittu kuule, saatana, kortistoa vaan. Ei ne